Hei vaan. Tässä Riston maalauskoulu jälleen ja tänään olisi tarkoitus maalata öljyväreillä, palettiveitsellä. Ja minä olen tähän varannut varusteita tähän pöydälle jo. Tällaisesta kuvasta ajatellut käyttää aihiokuvana. Kuvassa on lampea, vesistöä vähän ja puita. Ja tarkoitus on tänne taakse muuttaa tätä taustaa siinä määrin, että tänne tulee tunturimaisema ja soveltaa tämä suomalaiseksi maisemaksi. Ja pikkusen tehdä omia sovelluksia, ettei tehdä orjallisesti tämän kuvan kaltaista, mutta pyritään käyttämään tätä lähinnä tukena ja varjojen ja valojen suhteen. Olen tehnyt tämän pohjan, maalauspohjan. Koko on sellainen 40x60 ja kevyen luonnoksen tehnyt tuohon pintaan ja tarkoitus on palettiveitsellä tätä alkaa toteuttamaan ja se lähdetään pitemmittä puhetta tekemään maalausta ja seurataan silleen askel askeleelta lyhyissä pätkissä, et en kuvaa koko ajan vaan, että otetaan aina vaiheelta, kun on maalattu vähän matkaa maalaus edistyy, niin siinä vaiheessa sitten otetaan aina pieni pätkä ja sitten verrataan sitä alku- ja loppukuvaa, että kuinka maalaus on edistynyt ja verrataan tuohon alkuperäiseen kuvaan. No niin, nyt olemme edelleen tähän vaiheeseen. Taivas on tehty pääpiirteittäin ja itse teen aina sillä tavalla, että lähden nimenomaan tulemaan taivaasta. Alaspäin tulee kohteita, mitkä lähempänä ovat kohteet. Tulee tässä esimerkiksi tulee vesi ja jonkinlainen joki ja suolue tähän. Niin tämä teen viimeisenä, tai ilmeisesti oikeastaan puut, mitkä tulee tänne sivulle. Niin ne toteutetaan viimeisenä puut täällä sivulla. Mutta ylipäänsä niin, että taivaasta lähdetään tulla kohti, niin silloin se ikään kuin se kolmiulotteisuus tulee selkeämmäksi. Ja tässä nyt on käytetty useita värejä, taivaan sinistä, Napolin keltaista, kaput mortumia ja peinesgreitä, että niistä tämä taivaan sävyt muodostuu. Tässä on vähän tämmönen aikainen aamu tai sitten voi olla iltahetkikin. Että tästä mä jatkan nyt sitten tekemään tuntureita, lähden tekemään tähän sinertäviä tuntureita tähän ihan tuonne taka-alalle. Nyt tässä on tehty tästä tunturiosuutta tänne taivaan etualalle ja tärkeintä siinä on se, että siinä tulee tämä etäisyys esille, että se on niinku ikään kuin mahdollisimman semmoista harmaa sinertävää toi lakikohta, koska se on luonnollisesti kaukana ja luonnossa kaikki aina mikä on kaukana on sinertävä johtuen ultravioletista, säteilystä ja muusta valossa olevista tekijöistä. Eli sillä saadaan se kolmiulotteisuus, kun tehdään tuo taka-ala ihan tommoseksi vaalean siniseksi, tai ei tää sinistä vaan harmaata, mutta sillä saadaan sitä etäisyyttä tähän tauluun. Ja sitten tähän eteenpäin tummennetaan, tässä on nyt jo ikään kuin kallion jonkinlaista jyrkkää rinnettä ja siinä on sitten kivikkoa ja varjoon menevää osuutta ja tänne lankee enemmän valoja. Tämä on tarkoitus eteen tehdä sitten tuohon puita ja tähän tulee sitten alkaa tulla enemmän sitä viheriötä suoaluetta tähän etualalle ja vesi tulee sitten tuohon. Että näitä nyt sitten tässä levitellään tätä väriä ja yritetään saada mahdollisimman semmonen sujuva, luontavan näköinen tästä ja että se väri mukavasti tässä sekoittuu tähän alla olevaan väriin, että tulee mahdollisimman saumaton värisiirtymä. Aika hyvä tähän mennessä, että jatketaan kohta. No niin, nyt ollaan edetty puiden maalausvaiheeseen. Tässä runko- ja varjopuolia tehdään näihin koivuja, tässä vaivaiskoivuja, pieniä koivuja, että näitä täytyy saada nimenomaan se ilme, että ne on tämmöisiä pieniä kitukasvuisia koivuja. Ja tässä vaiheessa se vielä saattaa näyttää kummalta, mutta kyllä se tästä vanhan kokemuksen perusteella taulu pitäisi aina tulla.
No selvästi näkyy se raja, millä tekniikalla mä maalaan, että taulu valmistuu ylhäältä alaspäin. Ja sitten jotkut tekee sillä tavalla, että se kauttaaltaan väritys tapahtuu samaan aikaan. Jossain määrin kokonaisuus on hallitumpaa siinä semmoisella tekniikalla, mutta mä itse pidän enemmän siitä, että tekee niin tällä tavalla luomiskertomuksena ikään kuin luomiksi jäljitellen sitä vanhaa luomiskaavaa, taivaat ja maat. Noin. Nyt on laitettu tällaiseen vaiheeseen. Lapin maisema. No niin, nyt ollaan jo etualassa. Siinä on vähän vettä vedetty, siinä on vedetty tuommoista varjokohtaa, vähän tuosta suoraa meikkyä ja haetaan tästä vielä tätä tummaa aluetta tuohon noin ja sitten vielä vasta vaalea vihreää sitten siihen sitä liittyvillaa ja muuta heinän tapasta siihen. Ehkä vähän liian vihreä, että sellaisessa tapauksessa voidaan laittaa tietysti taittaa sitä väriä jollain muulla värillä. Ehkä vieläkin vielä vähän. Pannaan vähän violettia siis sekaan. No niin, nyt saattaa vähän juossa vähän vaiheessa olla vaaleampaa, mutta valkoista ehkä vähän sekaan. Edetään taas, katsotaan kohta lisää. No niin, nyt on laitettu tällaiseen vaiheeseen. Siihen on vedetty vähän puita tuohon. Pari koivua ja noin. Ja yksityiskohtia tuo etualalle on tehty. Tää voisi tehdä vielä se pieniä heinänkorsia ikään kuin pystyy tuohon. No, siinä on aika hyvä tällä suomainen tunnelma. Tällä lailla. No niin, nyt se näyttäisi tältä tää valmis taulu. Aika valmis tällä hetkellä ja siinä on nyt semmonen suomainen etualue, jossa on tupasvilloja vähän ja muutamia kitukasvuisia koivuja ja puita ja tuolle puolelle äsken lisäsi vielä noin puut ja palettiveitsellä koko homma. Ja otetaan vielä etäämpää kuvaa. Niin. No niin, siinä oli erään taulun valmistuminen tuossa karkeassa vaiheessa, ehkä vähän liian hyppinen, mutta katsotaan seuraavan kerran vähän tarkemmin noita yksityiskohtia, mutta tämän näköinen tuli tästä.